Kyykkäliigan striimuli, come on. Näytä se mulle. Minkä takia homenäytöllä ei näy kaikki seuratut livet? Siinä. Tervetuloa seuraamaan Tampereen Kyykkäliigan Divari-finaalista ensimmäisen pelin ensimmäinen pääty on saatu aloitettua. Ensimmäinen. Se on yksi pelikirja, jossa pelata tää kyykkä. Hyvin poistettu. Siinä tatu. Tietääkseni sillä ei ole muuta pidennettä. Ja Se näkee tästä heitosta sitten, että meneekö samaan paikkaan. Sitten nyt menee vähän eri paikkaan. Kuusikkoa selvästikin alkoi löytymään riviheittopotentiaalia, niin siirrettiin ykköspaikalle. Vattiin monta eri. Siitä hakee etenessä on siis Vilho. Nelikkoa kohti. Kotimatka Oulusta. Mutta muuta puhetta siinä ei ollut. Mutta tosiaan Dinalta tosiaan Kirilan Niko nelosta. Kiril, Luukas, Aleksi, Niko. Eikä niin. Sieltä Luukas heittää tolppien välistä. Sieltä Tatu, jonka tuo toinen tatu eli Kuusisto on löytänyt. Nyt lähtisi jotain. No nyt lähtee 20 tonne oikealle. Kyllä taitaa lähteä siitä, joo. Kyllä vain ja komeasti. Ja kyllä on. Piikin läpi hakee. Sen takia. Näin se on. Sitten vielä Niko siellä. Veikkaan tätä pitkää linjaa haetaan siitä ohitte. Eli viimeinen heitto hauki, mikä johtaa siihen, että VV avaus paikallaan. Avaus lähtee, komea. Sitten täräytetään. Täytyy myöntää, että täytyy tehdä pieni tutkimus. Sieltä kaikki irronneet roskat ovat samalla sektorilla. Pronssihan Kerran avaamassa. Tuttua tyyliin, heitto lähtee kovaa ja siitä. Mikäs siinä jos vaihe saa tuota toimimaan. Nyt oli. On mainio. Käyttää kaiken pisteen voimaa ja heittää keskelle. Sinne niin. Osui rivin päähän kuitenkin. Oli uusi oppilas sitten tuossa viime syksynä. Anna minulta paljonkin sieltä vinkkiä. Nyt rikotaan kaikki. Sieltä ihan hyvää lankalujaa tarvitsee osua, että ne lähtee ulos. Sitten toki hyvin sanottu siellä, todettiin, että tasuria tästä ei pelata ainakaan. Sitten veikkaa tähätään tuohon keskelle, ettei tähätä enää nurkkaan. No joo, josta. Tai siis tuota mihin pitää osua. Ja osuu. Siellä. Vaan hyvä. Kiril taas heittovuorossa. Oikean nurkan kuusikko on säästetty jollekin muulle. Sama on kolompa. Yksi kyykkä. Sitten oli paremmin Väärä heittämässä. Pieniä pörröinen. Hän tuohon nelikkotolppaan kuvioon lähde heittämään. Lähtee ja. Ja nyt jos ottaa kahdesta linjasta, niin on kova kaveri. Kyllä, todella upea heitto jäljellä. Kaikki on vielä auki. Se tulee selvästi VVTT johtaa, mutta katsotaan mitä näiden mailan jälkeen pappit kahdella mailalla. Ja toinen sektori. Kuusikko koitui yllättävän haastavaksi joukkueen. Oikein nurkan
etuparia. Kerran kun Tatu heittää kyykkä ylipäänsä. Ja se on nyt. Ja tämä on se toinen kerta. Kyykkä halkeaa kahtia ja kilkkaa kummatkin pihalle. Aivan. No, kyykkä ei haljennut, mutta Aivan lopputulos samanlainen. Joo, eli -4 VVTTlle tästä päädystä Dinoille. 24. -24, eli pelinä -26 miinus. Ottaa tämän pelin. Kirill taas heittopaikallansa. Lousheitto lähtee. Kirillin toinen heitto. Vähän on paitsi tällä yhdellä, jolla ei ole mitään numeroa. Oho. Sitten katsotaan, että vähän parempi vaihe. Taisi olla... Nyt valahti. Kyllä, sieltä kuunneltiin ohjeita ja otettiin läppä pois korvalta. Mutta ei. Mailla osuu aika rajusti maahan. Niin. Ja sitten Vilho avausheittopaikalla. No Vilhohan avaa. Kyllähän. Sitten jos tulisi toinenkin hyvä heitto, niin tilanne ei on todella. Kyllä vaihe on edelleen paikka. Suorana heitolla. Kyllä. On ja kauniisti lähtee. Tampereella niin +1 tuntuu kuin -4 Hervanna mikroilma. Tällä hetkellä. Voi tuntua aika erilaisilta. Mutta nyt osuu. Laaja viittetoloppaa. Tuo leveä varmaan jätetään ykköseittäjille. 4 metrin tässä alla. Niin. No, nyt ei vaihdettukaan. Tai siis ehkä vaihdettiin keskelle totta kai. Aina keskelle. Ja keskellehän se menee. Pääkaupunkiseudun rannikolta. Nyt näytti siltä, että Tatu yritti osua. Bonusta. Siitä. Harvinainen, mutta toimiva pelistapa. Kyllä, ja puhdas 4. Edelliset heitot olivat äidin tekemiä ja niin on tämäkin heitto. Kaun puolessa. Sitten päästään lakasuhommiin. Sieltä kyllä se, joka on täällä meillä mukava tapa toimittaa. Aivo. Omat psyykkaa. Katsotaan auttaako. Osuttiin. Kyllähän sieltä. 4 pisteen. Vilho Velho Valtonen. Tässähän onkin TG-nikki syntymässä. Osuu. Joko nyt? No, ihan Pyrin olemaan typerä. aina pois. Jos tästä joka heitolla kyykän poistaa, niin tilanne on erittäin. Kyllä. Oi, hyvän näköinen. Sitäkö sen päätät? Ja näistä 3 pitäisi ottaa kyllä pois nyt. Ensimmäinen heitto. Sieltä toinen. 12 kyykkää on otettavissa. Ensimmäisen. 7. Kyllä. No ja nyt sieltä poistaa. Sieltä vähän auttava 8 pisteen heitto. Eli Afrokampaus, joka kävelee omilla jaloillaan. Nyt aukeaa sieltä. keskelle vaan. No tähän. Mäpä kaivan kuvetta tästä. Vilho täräyttää. Siitä. Kyllä ja tehdään, kun mikä oli ekassa pelissäkin, että jätetään tommosia. Komea heitto. Niin. No niin, se 50 voi olla aika iso etu. Sieltä pitkä heitto. Kun tietysti. Nyt nähtiin taas heittämässä. Riviä varmaan täräytellään. Ja sit. Antaa riviheittäjien heittää riviä, kun se niin hyvin lähtee. Kyllä. Toivottavasti enempi siltä, että Veera toivoo, että heitään sitä. Se on totta. Se oli kyllä oikein. Toinen puikko vaan. Toiseen varmaan yrittää samalla kun valojen kirkkausaste vaihtuu. Sieltä lähdetään Konami. Samaan paikkaan. Sieltä vähän näyttää. Siinä on selkeä lakasupaikka. Kyllä ja hienosti. Älä heitä siihen. Ja sinne heitetään. 60. Ja siihen edelleen vielä on kaikki auki. Sieltä vähän karkas. Keskeltä haetaan ja 4. Kyykki taas poistaa. Sektori.
nähnyt ja katsellut, että siellä on osuutta. Sieltä nelikko puhtaasti rivari, niin sitten minä päätin, että minä en kyllä yhtäkään peliä siellä pelaa, että minulla ei ole. Vähän lipsahtaa. Korjataanko tilanne? Viime päädyissä vaikeaksi osoittautunut. Nytkin. Ei mennyt oikeastaan vielä kannata tehdä. Otetaan tää heitto ensin. No ja pois. 11 pisteen etu sitten tässä. Joo. Siellä. Olisiko nyt osuus tuohon pitkään linjaan vähän paremmin? Oikealta sekin lip. Ensin lakaisua. Ei. Joo. Pelissä. No tällä sitä valahti taso vähän alaspäin tässä haukien johdon. No, mielenkiintoinen statistiikka katsoa, kuinka monella pelaajalla on. Niin, kyllä se. Ja lähdetäänkö sitten vasempaan? Kyllä, haetaan. Ja hieno heitto. Todella komia. Kyllä tässä näytettiin, että ei myydä halvalla tätä Best of 3 sarjaa, vaan Dinot venyttää tämän nyt sarjan 3. Tässä jonkinlaista. No niin, ja sitten kolmas peli alkaa, Veera avaa. Ja kyllä vähän paiskausliike nyt. Ja nyt on selvästi niinku, kun sä oot kiilottanut sen. Vilhuta näyttää rivin päästä. Hänellä on ollut vähän sellaista, että alakerrat vaan lähtee, mutta tänään on kyllä lähtenyt yläkerrat. Ja sitten nyt se mitä Kirilavaa. Tuttuun tapaan, mutta nyt lähtee. Hyvä vaihe ja hyvä. Kyllähän siellä latailtiin ja hinkattiin maailmaa. Hyvästä syystä latailtiin. Niistä riippumatta etunimike on sama. Sitten oikein rivi osumaan. Jaha! No joo. Kykka. Kyllä. Jota ei viime pelissä ollut. Tai sitten vaan lisää spiniä siihen. Riviä heittämään. Omi nurkkaa kuusikkoa kohti. Sieltä alakerrat myöskin kohti pulua. Leviää, mutta Viihän tämä Aleksen tässä pelissä kyllä lakaistu. on, mutta nyt Se on heittäjät. kyllä sanoin, että riviin kuitenkin tulee. Jaha, no näköjään. Se on pohjasta olla täällä huutella. Ei, selostaja-osasto huutelee vain tarvittaessa. Sitten kyllä paikalta. Se on ihan Sektoria hyvä. tietysti myös tällä on. Kyllähän sieltä. Jätetty 5 loppaa Vilholle. No, Siitä nyt ottaakin. maalattu ja manattu. Ai, vähän meni ohi. Lähti siitä nelikon alakerrat. Ja kapinaan Sitten kuusikon päästään paljon paremmassa tilanteessa. Grillas heittämässä. Syö, niin kyllä se altakin pääsee. No, ei vieläkään. Tässä vielä heittoja jäljellä. Että sieltä taas vai sitten ylivaiheisena niitä tuonne kohti 4. Sitten tulee jäsenliveitä. Siitä kattaa edelleen. Nyt on kyllä iso haukkipotentiaali ilmoitusta raosta. Ai sieltä raosta. Oikein heitto. Kyllä, ja etumaisia kykkiä haetaan pois. Siellä 4. Pystyssä oleva akka. Siitä komea. Ja nurihan. Dinoilla. 19 kyykkää heillä kentässä. Nyt on 2 Hyvän näköinen on. Kun ollaan tässä nollan pinnassa, niin On sen kyllä näyttäneet. sitten kohta 1 kyykkä lähtee. 10, Elikkä se on 2 3. kuiviksi. Kirjo valmistautuu avausheittoon ja sieltä se avausheitto lähtee. Korkea on, mutta avaa! Toinen heitto lähtemässä. Ja puikkovaihan hiuskarvon varassa. Sitten loukas. Nyt on paljon parempi vaihe. Se lakaisuavauskin on parempi kuin delfiini. Kyllä, oi. Se olisi kenopappi. Siitä Ja nyt on kenopappi. Myös oleva aika tiivis tuo. No joo.
vasemman reunan. Ja nyt osutaan jäädä. Vervolta siellä 2. Sitten toinen tälli. Noin. Ja 8. Peliä oletettavasti. Näyttää vai toimiva ja löytyvän. Oo, ja hyvä. Joo. VVT:n päät oli -14 ja -4. Joo. Ja Dinoilla -12 ja -20 pilhon jättämiä akkoja on. Hei, nyt on hyvä vaihe. Ai, olette sinne. Keskelle, sieltä 2. Erikoinen pelikirja, mutta se on toiminut tähän asti, niin miksi ei? No, sieltä räjähtää. Mitä Tatu tuumaa siitä? Komia lakasota. Ai, ja. Sanotaan se nyt tässä striimissä, että Otti niin paljon roskia mukaan, että eikä se nyt haittaa. Sitten. minä en ole kotona, joten. Aivan. Minäkin olen kaukana kotoa. 4 1. Sitten kohti vasenta nurkkaa siitä. No, joukkue taas tekee parhaansa naurattaakseen, mutta VVT:n puolelta löydetään. Vielä enemmän. Että peli pysyy yhä jännän. Sieltä tulee ja sitten nähdäänkö Vilholta lakaisee heittää. Kyllä nähdään. Ja Pakka toinen päätönen 6,5. 9. Eikö? Eli 4,5 kyykän. Harmillinen lakas. Tietenkin toivotaan, että saadaan tehdä vielä ihan loppujännitys. Siellä ne. Ja 3 kyykkää sieltä lähtee. Se on hyvin todennäköistä. Jäljellä on vain Tatuja heittämässä. Sieltä se riittää. Sitten loput on tyylitellä sieltä. Joo, ja kyllä. Sitten minä alan huudella, jos nyt lähtee 3 kyykällä lakasta. Ei. 3 lähtee. Onhan se hyvä nytkin, mutta vielä parempi tosta. Siitä ja 2-3 lähtee. -8 päätyy, eli tämä peli päättyy VVTT -22 ja Dinot -33.